Tervetuloa kaputusohjelman pariin. Tänään mulla on mukava vieras Harjavallasta, Raija Matliin. Tervetuloa, Raija. Kiitos oikein paljon. Mä voisin esitellä sinut, että sä oot laulaja, sairaanhoitaja, äiti, vaimo, isoäiti. Mikä niistä on mieluisin titteli? Jaa, kysyit aika väikeän jutun. Mä mielelläni laulan, mä rakastan lapsia. Ja sairaanhoitajan kivissi mainitsit, eli kyllä mä tykkään työstäni, hmm. että vaikea valinta. Okei. Okay. Elämässä on kaikki hyvin tänään. Kyllä. Hmm. Lähdetäänpä sieltä sun lapsuudesta. Kerro mulle, minkälaisen arvomaailman sä sait lapsuuden kodissa? No tuota, mun kotona niin hengellisiä asioita ei arvostettu. Meillä oli työ. Ja siinä menestyminen oli semmoinen tärkeä. Sitä painotettiin, että ihmisen täytyy tehdä työtä. Semmoinen oli se arvomaailma. Politiikka oli kova sana. Eli mun vanhemmat oli molemmat kovia vasemmistolaisia puolepolitiikassa mukana. Aha. No se työhän on ihan perussuomalainen hyve, työn arvostaminen. No kyllä, joo. Kuuluuko vanhemmat kirkkoon? äiti kuulu kirkkoon. Isä oli eronnut jo kirkosta jo silloin nuoruuden päivinä. Miten si sinä kuuluit sitten äidin mukaan? Kyllä. Kävitkö se rippikoulun? Kävin rippikoulun, koska sehän oli siihen aikaan ajateltu, että no niin, nyt tämä on semmoinen virallinen lupa käydä tansseissa. Ja täytyyhän semmoinen lupa tietenkin hankkia. Joo. No mitä se rippikoulu, antoiko se hengellisesti sulle mitään? Mä uskon, että meidän se rippikouluopettaja, se pappi, niin hän kyllä yritti varmasti meille ihan oikeasti hengellistäkin oppia tarjota, mutta siihen aikaan mä en ainakaan osannut sieltä mitään ottaa enkä saada. Ei se mua sillä tavalla pysäyttänyt se rippikoulu, että en, en saanut sieltä semmoista mm. kasvupohjaa. No sä sitten sait luvan mennä tansseihin, kun kävit rippikoulunkin ja... Mitä se antoi sulle toi tanssi ja laulu? Tanssia laulu. No kuule, mun mieheni sanoo aina, että hän löysi sieltä, kun hän kulki laulamassa tanssipaikoilla. Ja me kohdattiin tanssipaikoilla. Hän sanoo aina, että hän löysi sieltä parhaimman, mitä sieltä voi löytää. Eli minut. Aivan. Pitäisikö mun vastata, että minä löysin hänet? Muuten se toi surua ja semmoisia ikäviä asioita, joista joku sanoo, että en päivääkään vaihtaisi pois mutta elämästään, mutta minä voisin vaihtaa joitakin niitä päiviä pois. Hmm. No, millä tavalla hengelliset asiat tuli sulle lähelle tai tutuksi, koska tänään sä olet tunnustautuva kristitty? Joo, mulle tuli sillä tavalla lähelle, kun Pertun äiti oli uskovainen. Eli minä hänen kauttaan kuulin sitten näistä hengellisistä asioista, mutta sitten se todellinen kohtaaminen hengellisten asioiden kanssa tapahtui sillä tavalla, että meidän, no ensinnäkin Pertun veli oli tullut uskoon ja minä häntä niin seurasin, mitä hänen elämässään tapahtui. Hän oli niin pahasti alkoholisoitunut ja se muutos hänessä näkyi kovasti, mutta sitten meidän naapurin rouva tuli uskoon. Ja hän tuli kertomaan sitä asiaa minulle, meille kotiin. Ja minusta se oli jotakin semmoista ihmeellistä, josta mä jotenkin niin kuin koin, että minäkin haluaisin jotakin tuommoista kokia. Haluaisin, mä koin elämän siinä vaiheessa kovin tyhjäksi, koska se oli edelleen ollut siihen asti sitä, kun Perttu kulki laulamassa, niin mä kulin hänen mukanaan edelleen siellä tanssipaikoilla. Ja vaikka meillä oli koti ja kaksi pientä lasta, niin mä koin jotenkin, että mun elämä on tosi tyhjää. Sillä henkisesti tyhjää, että mulle ei ole niin mitään. Ja sitten kun tämä naapurirouva tuli meille ja kertoi, että hän on löytänyt Jeesuksen ja hänen elämä on muuttunut ja mitä hän on kokenut, niin mulle tuli semmoinen, että voi, voisinko minäkin saada jotakin tuosta. Että olisikohan Jeesuksella mullekin jotakin. Koska mä tunsin kuitenkin, että mä olin jotenkin likainen. Että mun mieli oli jollain tavalla semmoinen sotkeentunut. Joo. No sä olit nuori äiti ja vaimo, mm. niin ja koit, että se ei riitä. Mm. Joo. No, miten se löytyi? No se löytyi sillä tavalla, että ja tämän naapurin rouvan kanssa me kävimme toisissaan melkein päivittäin kyläilemässä. Ja tuota, sitten mä sain omassa kodissa kaiken sen laskemisen jälkeen, mitä mä tein omassa elämässäni, puntaroin omaa elämääni. Mietin kaikkea sitä menneisyyttäkin ja ajattelin, että mikä on mun tulevaisuus. Ja mä tulin siihen tulokseen, että Mä tarviin Jeesusta elämääni, mä haluan saada mun synnit anteeksi, mä haluan kääntää mun elämän suuntaa ja mä haluan saada rikkaan elämän, minkä Jeesus voi antaa. Puhuiko se sun miehelle tästä asiasta mitään? No, enkä puhunut. Kun, kun mä olin ollut siihen asti ihan jyrkkä, mä olin siis oppinut kotoa sen, että kun ihminen kuolee, niin ihminen haudataan ja siihen loppuu kaikki. Mitään ei ole sen jälkeen. Ja sitten kun mä rupesin miettimään tätä asiaa, mitä tosiaan kuoleman jälkeen on ja onko mitään. Ja kaikkia näitä asioita, niin en mä voinut mun miehelle puhua mitään. Mä halusin niin käydä kaiken sen itse omassa sisimmässäni läpi ja miettiä. Mutta kyllähän se asia, eihän se salassa voi pysyä. Mä rupesin kotona kuuntelemaan hengellisiä laulukasetteja. Ja minusta oli aivan ihana yksi laulu jonka Korban yhtyen laulu silloin. Se oli tämä En yksin uskalla ja tahdokkaan mä en. Ja, ja tuota, oli yksi lauantai-päivä. Ja me, meillä oli aina lauantai-päivä siivouspäivä. Kannettiin mattoja ulos ja laitettiin siinä, että ruvetaan siivoa. Ja mä laitoin hengellisen laulukasetti soimaan ja Perttu pysähtyi, että hetkinen, mitä tapahtui? Ja hän sitten niin kuin sanoi, että sä oot raja herätyksessä. Että Jumala puhuttelee suva, että ymmärräksää itse. Mä rupesin itkemään aivan kauheasti, että no kyllä mä sen tiedän jo. Mä tiedän, että mun on tehtävä päätös. Ja sen lauantain jälkeen, niin mä muistelen, että siitä ei mennyt kauan, kun sitten tämä naapurirouva tuli taas kerran meille kylään. Ja me istuttiin siinä ja puhuttiin asioita ja Mä sanoin, että mä oon kyllä nyt miettinyt ihan tarpeeksi näitä asioita, että mä haluan ja mä toivon ja, ja pyydän ja rukoilen, että Jeesus voisi puhdistaa ja antaa mulle uuden elämän. Mm -hmm. Se oli todella ihana. No rukoiliko hän sun puolesta? Kyllä. Hän oli itsekin vasta uskoon tullut, mutta hän, hänkin luotti ja uskoi Jumalaa ja Jeesukseen niin, että ei hänen tarvi olla mikään pappi tai mikään sen erikoisempi. Me jokainen voidaan rukoilla toisten puolesta. No mitä siinä tapahtui? <coughs> siinä tapahtui uudesti syntyminen. Eli minä, joka ennen olin kulkenut selkä Jumalaan päin. Eli en siis tarvinnut Jeesusta enkä Jumalaa avukseni mun elämään. Se oli niinku täys käännös. Mä tunnustin Jeesukselle, että mä oon mä tehnyt väärin. Mä oon tehnyt paljon asioita, jotka ei ole niin oikein eikä hyväksi. Ja mä haluan niin kuin kääntyä siltä tieltä. Mä haluan lähteä seuraamaan Jeesusta ja haluan, että Jumalan tahto mun elämässä voisi tapahtua. Hmm. Mikä sitten muuttui? Sulla tuntui kuitenkin ulkoisesti, että kaikki oli hyvin. Oli sulonen perhe ja hyvä puoliso. Ja... Hmm. Monet ihmiset just sitä, että... että Näkyykö se jotenkin? Toisille ihmisillä se näkyy aika selkeästi, että elämä muuttuu. Jos sä esimerkiksi juot viinaa suomeksi sanottuna, niin sulla voi jäädä se viina pois. Jos sä poltat tupakkia, joka on myös tämmöinen ulkonainen merkki, niin se voi jäädä pois. Okei, mulla oli sillä tavalla, kyllä otin alkoholia joskus ja tupakkaakin taisin polttaa. No ne jäi pois, mutta tärkein mikä tapahtui tapahtui täällä sisimmässä. Mä sain Jumalan antaman rauhan mun sisimpään. Mun ei tarvinnut enää lähteä jonnekin tanssipaikalle hakemaan sitä jotakin mielihyvää, jotakin onnellisuutta. Mä en tavoitellut niinku semmoista onnea enää, vaan että mä sain Jumalan antaman rauhan mun sydämeen ja mä koin, että tämä on se, mitä mä oon hakenut. Mitä mä oon kaivannut sisimmässä. Tietosuoja siitä, että on joku, joka rakastaa mua ihan tämmöisenään. Joku, joka on mun puolesta tullut tänne maailmaan pelastaakseen minut ihan kaikkiselta kadotukselta, Ero, erolta Jumalasta. Vaan, että kun mä uskon Jeesukseen, niin mulla on Jumalan kanssa yhteys. Ja hän auttaa mua joka päivä. No mistä sun piti luopua? Sanotaan, että kun ihminen, että jos tulee uskoon, niin pitää luopua jostakin semmoisesta, mistä ennen on tykännyt. Jaa. En, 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 mä en, en mä tiedä, enkö mä sitten muista vai, vai mitä, mutta minusta tuntuu, että mä en ole luopunut mistään. No se kuitenkin sitten Pertun mukana siellä tanssipaikoilla senkin? En. en. No, kun ei mua kiinnostanut. Siis, no jos, se, jos, sen sitten haluaa sanoa, että se oli luopumista, mutta kun ei, ei mulla ollut tarvetta enää. Aivan. No mites, kerroiko se sun miehelle sitten, että sattu uskoon? No kuule, mun ei tarvinnut kertoa sitä. Sinä päivänä, kun tämä naapurin rouva rukoili mun puolesta, Pertti tuli töistä kotiin. Mä menin ovelle vastaan, että, no kiva kun tulit ja näin. Niin hän katsoi minua ja sanoi, Raija, sä oot tullut uskoon. Mä en tiedä, mistä hän sen näki, mistä hän sen koki. Mutta hän sanoi suoraan. Ja samoin samana päivänä, tietenkin kun oli just uskoon tullut, sä olit just antanut elämässä Jeesukselle. Olit juuri tehnyt ratkaisevan päätöksen elämässäsi. Mä halusin semmoista Tukea. niinkö jokainen, joka lähtee johonkin uuteen, niin tarvii siihen semmoisen mentorin, niin kuin nykypäivänä puhutaan. Me mentiin käymään Pertun veljen ja hänen vaimonsa luona. Ja kun mä aukasin sen kodin oven, niin tämä Pertun veljen vaimo sanoi, että Raija, sä oot uskoon. Niinpä. Hmm. Se oli aika ihmeellinen kokemus se, että Toinen ihminen voi nähdä sen. Eli jotain kai on muuttunut, en tiedä mitä. Niin kuin. Mutta kuule, eikö se sillä tavalla <coughs> ole, että me tunnistamme toisemme sitä hengestä, mikä meissä me on. Me, me ollaan sama isän lapsia. Kyllä, Näin Joo. Ollaan. Joo. No, tuliko teille mitään ristiriitaa siitä perheessä, että... Perttu no. kävi siellä riennoissa. hän oli, on, ja on edelleenkin hyvä laulaja ja, mm. ja on, ed, on edelleenkin uskossa, että jotakin tapahtui hänenkin elämässä. Mut tuliko siinä mitään ristiriitaa? No ei oikeastaan tullut ristiriitaa, koska Pertun äiti oli uskovainen. Perttu oli kuullut nämä asiat. Hänestä se oli hyvä, että mä tulin uskoon. Mutta semmoinen aika jännä, jännä juttu kävi, jonka mä ajattelen, että sekin oli jonkinlainen koetus mulle. Mä olin vasta uskoon tullut. Ei mennyt kauhean pitkän aikaa siitä mun uskoon tulosta. Kun Perttu oli jonkun kaverinsa kanssa, ne oli vähän ottaneet alkoholia siinä ja oli tullut vissiin vähän virhearvio. Hän oli ottanut vähän liiankin kanssa. Hän oli tullut kotiin. Mä olin ollut jossain hengellisessä kokouksessa silloin illalla. Ja Perttu oli yksin kotona lasten kanssa. Lapset oli nukkumassa, mutta hän oli nukahtanut olohuoneen lattialle. Ja kaiken päälle semmoinen, mitä ei koskaan ennen sitä ollut tapahtunut. Hän oli siis oksentanut olohuoneen lattialle. Ja mä tuun kotiin ja löydän miehen sieltä makaamasta. Ja se oli mulle niinkö semmoinen, että mä hetkeksi pysähdyin ja katsoin, että mitä on tapahtunut. Ja mä jotenkin koin sen, että hetkinen, että tämä on nyt niin kuin ihan toisen Herran asioita kuin minun Jeesuksen tuovaa juttua. Että Tämä että on varmaan semmoinen, että nyt punnitaan, miten mä suhtaudun siihen. Mä hain luutun ja ämpärin ja siivusin oksennukset ja herättelin miehen, että sänkyyn nukkumaan. Mutta se oli vain semmoinen koetus. Ja mitään muuta semmoista ihmeellistä tai ristiriitaa ei ollut. No onko sun elämä ollut helppoa sitten, kun sä tulit uskoon, niin onko kaikki ollut myötäistä vai onko elämässä ollut vaikeuksia? Kyllä elämässä on ollut vaikeuksiakin. Mutta niin kuin sanotaan, että siellä vaikeuksien keskellä moni asia punnitaan ja nähdään ja, ja se, että jos minulla ei olisi ollut Jeesusta, mä en olisi kestänyt niissä vaikeuksissa. Mulla on semmoinenkin tarina takana, että olin pari kolme vuotta ollut uskossa ja meillä oli siis kaksi lasta. Mä odotin kolmatta. Mutta se kolmas lapsi tuli kesken. Ja silloin kun mä tosiaan olin siellä sairaalassa, Makasin siellä sairaalan sängyllä. Mä katsoin ikkunasta ulos taivaalle. Ja, ja raamatun sanat. Minä nostan silmäni ylös vuoria kohti. Mistä tulee minulle apu? Ja se jatkuu, että apu minulle tulee Herralta. Ja mä sain kyllä kokea sen, että vaikka mä koin itteni siinä hetkessä ehkä kovin yksinäiseksi, surulliseksi. Ja surkiaksi. Mutta mä en kuitenkaan vaipunut siihen semmoiseen. Vaan että mä sain voiman siitä nousta ja lähteä. Enkä tosiaan niin kuin, kokenut minkäännäköistä masennusta sen jälkeen eikä mitään. Vaan. Mä osasin iloita niistä lapsista, mitä mulla oli. Mm. Saitko sen jälkeen vielä lapsia? Kyllä. Montako teillä? Meillä on neljä kaikkia. Niinpä. Ja montako lasten lasta? Kahdeksan. No sanotaan nyt tässä välissä, että Perttukin tuli sitten jossakin vaiheessa uskoon ja tuota, sitten mä teen hänestä sitten oman ohjelmansa ja hän saa kertoa oman tarinansa, mutta hmm. teillä on aikamoinen elämä ollut yhdessä. Te olette laulaneet yhdessä, olette molemmat tämmöisiä laulajia ja tämä NS-harrastus on vienyt teitä hmm. sitten ihan ympäri maailmaa. Kerro vähän mitä mitä musiikki ja tämmöinen yhdessä tekeminen sulle merkitsee? No, musiikki on merkinnyt ihan lapsesta saakka. Mä oon niin lapsesta saakka harrastanut viulunsoittoa ja soittanut kitaraa ja kaikkea tämmöistä. Eli musiikki sinänsä jo on tosi rakas. Ja vielä kun sitä saa tehdä puolison kanssa yhdessä, niin se on niin kuin elämää rikastuttava. Se on tullut paljon ystäviä meille, Hyviä ystäviä, erilaisia kokemuksia, niin kuin sanoit, että ollaan matkustettu ympäri maailmaa, milloin kuoron kanssa, milloin pienemmän ryhmän kanssa. Ja aina on niin kuin saatu iloita siitä, että on se musiikin lahja ja voidaan tehdä yhdessä sitä. Kertoa evankeliumia laulamalla. Miten sä mieluiten laulat? Laulatko sä yksin vai Pertun kanssa kahdestaan vai jossakin yhty? Hymnösyhty... mikä se on? Kuoro. Kuoro, Taika... Kuoro. Mm. ja ehkä muissakin kuoroissa. Niin mikä on niin kuin antoisinta? Jaa, kun kaikki on yhtä mukavaa. Mä tykkään laulaa kuorossa ja mä tykkään laulaa Pertun kanssa kahdestaan. Se on niin tilanteesta kiinni, että miten milloinkin. Yleensä laulaminen on hauskaa. Mikä, mitä se antaa sulle? Onko se sanat tärkeitä sulle tai pureks, puratko sinä omia sielun tuntojasi samalla, kun sä laulat? Silloin, kun mä laulan siis muille ihmisille, niin sanat on tärkeitä. Mä en halua laulaa mitään liirumlaarumia. Mä haluan laulaa lauluja, jotka, joissa on jotain semmoista puhjaa, niin kuin evankeliumia justiinsa ja, ja, Jeesuksesta. Ja sitten kun mä puran tuntojani, niin mä monta kertaa soitan kotona yksin ja laulan yksin. Mm -hmm. Miten laulatko mm. sä erilaisia lauluja kotona yksikseen suihkussa? <laughs> Kyllä, laulan hyvin erilaisia lauluja. Monenlaista, monenlaisia tosiaankin, että niin, sillä ei ole mitään semmoista rajaa, että mm. mitä laulaa. Mutta pääasiassa kuitenkin, mä huomannut, että nykyään pääasiassa hengellistä musiikkia. Aivan. Te olette vuosia, vuosikymmeniä kuuluneet tai liikkeeseen ja ja, mutta esiinnytte myöskin muissa kirkkokunnissa. Niin kun sä tuli tuskoon, niin minkälainen ongelma sun lähisuvulle, joka oli hyvin tämmöistä vasemmistolaista, niin oli se, että, että sinusta liityitte sitten tai seurakuntaan Oli se ongelma. Jo pelkkä uskoon tulo oli suuri ongelma, että, että tuota, mun vanhemmathan ei oikeastaan tykänneet ollenkaan ja sisarusten kanssa välit meni silloin semmoisiksi hyvin viileiksi, että, että tuota, asiallisesti ollaan yhteydessä edelleenkin. Mutta, mutta semmoinen asia, joka on vielä on oikeastaan pakko kertoa. Mä, silloin kun mä tulin uskoon, mä aloin rukoilla mun vanhempien puolesta ja 2007 vuonna mun isäni kaatu, sai sydäninfarkti, joutui sairaalaan. Ja oikeastaan hänen päiviensä laskeminen alkoi siitä, että me että hän ei tule elämään kauan. Isä oli kovin sairas ja välillä niin sekaava, että ei hän tuntenut minuakaan, kun mä kävin häntä katsomassa. Yhtenä päivänä sitten mä menin sinne sairaalaan hänen vuoteensa, avasin oven ja hän sanoi heti, kun hän näki minut, että Raija, mukava, kun tulit katsoa mua. Eli hän niin ymmärsi ja tunnisti minut. Ja mulle tuli heti, koska mä olin rukoillut hänen puolestaan, mulle tuli heti se, että nyt mä haluan kysyä isältä, että mitä hän ajattelee, että saanko mä rukoilla hänen puolestaan. Ja niin mä tein, vaikka sisällä käytiin taistelua, että et sä voi kuolevalta ihmiseltä kysyä, haluaako hän antaa elämänsä Jeesukselle. Minkä elämän? Senkö, joka loppuu kohta? Ja kuitenkin toinen ääni sisällä sanoi, nyt on viimeinen hetki. Mä kysyin isältä, että kuule, että se mitä sulla vielä on elämästä jäljellä. Sulla on edessä valinnan paikka. Otatko vastaan Jeesuksen armon vai eron Jumalasta? Isä ymmärsi ja sanoi, että rukoile minun. sä sait tehdä sen. Kyllä. Valtava ihana asia oman isän puolesta. Kyllä. Hmm. Koska se oli sellainen asia, jota mä olin kantanut siitä asti, kun mä olin tullut uskoon. Omia vanhempiaan totta kai kantaa ja rukoilee. Että kumpa voisi heillekin kertoa niin, että hmm. voisivat tulla uskoon. Mitä sulle merkitsee seurakuntayhteys? Sä kerroit, että sisaruksiin ehkä välit vähän viileni, niin mitä seurakuntayhteys on sulle merkinnä? No mä oon ajatellut, että sä kysyit aikaisemmin siitä luopumisesta. Niin nyt mulla tuli mieleen, että no jos mä uskon takia, sen takia, että mä oon tullut uskoon, niin sisarukset ovat luopuneet minusta. <laughs> Eli Elikkä... minä en ole kuitenkaan ketään heistä niin luovuttanut mihinkään, mutta he ovat luopuneet minusta. Niin mä olen saanut tilalle Siskoja ja veljiä seurakunnasta. Erittäin hyviä ystäviä ja lämpimiä ihmisiä, joita, jotka muistaa minua ja minä muistan heitä. Eli minulla on seurakuntaperhe. Mm -hmm. Mä tiedän, Raija, vaikka sä tässä korostat sitä seurakuntaperhettä, niin sun sisarukset on sulle kuitenkin rakkaita edelleenkin. <laughs> on tietysti. Verisiteet, ne ei katkea. Vaikka Totta. me koetaankin joskus, että meitä ei aina ymmärretä. Emmekä -hmm. mekään aina ymmärrä kaikkia. No. <laughs> Niinpä. Joo. Raija, mä tiedän, että sä rakastat myöskin Jumalan sanaa. Se on ollut vaikeina mm. hetkinä ja hyvinä hetkinä sulle tuki ja turva. Onko joku semmoinen raamatun paikka, mikä on kulkenut sun elämässä kaikki nämä vuodet ja vuosikymmenet, mistä sä edelleenkin iloitset? Kyllä. Kerropa. Se on Johanneksen evankeliumin 14. luku. Rauhan minä jätän teille en minä anna teille niin kuin maailma antaa. Eli se Jumalan rauha, se on se kaikista tärkein ja ihanin asia, joka tämänkin ajan keskellä on se voima, joka kantaa. Ja kun me rukoilen isä meidän rukousta, jossa on, että tapahtukoon sinun tahtosi. Minä voi rauhassa luovuttaa. Isä, tapahtukoon sinun tahtosi. Anna sen rauhan olla sydämessä. Se on semmoinen asia ja se on se raamatun paikka, jota mä joskus, jopa töissäkin, kun on oikein hankalaa, niin muistan sen. Mihin, rauha? mihin usko auttaa arjessa? Kaikkeen. Voiko rukoilla Kaikki. ihan mitä tahansa vai onko se vain tämmöisiä taivaallisia asioita, mitä, <laughs> mitä me rukoillaan? Mä olen rukoillut kerran, kun mä menin hakemaan minun pienelle lapsen lapselle tyttärelle semmoista pientä punaista keinutuolia. Ja sitä ei miltään meinannut löytyä. Olin menossa äh, tuonne punaisen ristin kirpputorille ja siinä huokasin. Rakas taivaan isä, anna mun löytää se kiikkutuoli sille pikkutytölle. Ja kun mä kävin, kävelin sinne sisään, niin se odotti minua siellä. No niin. Voi rukoilla mitä vaan, Jumala auttaa, Jumala antaa, mutta hän antaa sen, mikä on tarpeellista meille. Ei aina tällainen, niin kuin mä pyysin sitä kikkutuja, mutta <coughs> auttaa kuitenkin ja vastaus tulee oikeaan aikaan. Oletko se koskaan ollut pettynyt Jumalaan, kun sä et ole saanutkaan sitä, mitä sä oot rukoillut tai pyytänyt? Joo, varmaan on niin semmoinen hetkellinen asia tullut, että on niin kuin ajatu, että miksi sinä, Jumala tällä ei mulle vasta sitten. Mutta sitten kun hetken aikaa menee ja tavallaan niin kuin tyytyy siihen, että no, ehkä tämä nyt sitten kuitenkin tästä jotenkin menee ja Jumala tietää tämän asian. Niin sitten jälkeenpäin voin huomata, että no mutta näinhän tämän oikeastaan piti mennä. Että kyllä alkupettymyksen jälkeen voi kuitenkin sitten ihan hyvillä mielin todeta, että kyllä isä tietää paremmin. Kuule Raija, meidän aika tässä pikkuhiljaa alkaa loppua. Mä tapaan mun viereltäni kysyä tässä lopuksi, että millä perusteella sinä aiot kerran mennä taivaan porteista sisään? Mä menen sinne Jeesuksen Kristuksen sovintoveren perusteella. Eikö muuta tietää ole? Ei. Minkälaista taivaassa on? <laughs> Vaikea vastata. Sitä ei ole silmä nähnyt eikä korva kuulu, sitä ei voi kuvitella. Hmm. Mutta sinne olemme matkalla. Amen. Kiitos Raija. Kiitos. Ja kiitos teille taas mukana olosta. Toivottavasti sinäkin olet matkalla taivaaseen. Me tapaamme koputusohjelmassa taas ensi kerralla. Siihen asti mä sanon hei hei. Ja vielä muistutan, että tuossa ruudussa näet tavan, millä voit tukea TV7-työtä ja voit tukea myöskin koputusohjelmaa, että se voi jatkua tällä hyvällä kanavalla. Olkaa siunattuja. Heippa!